erittäin päättäväinen ja jäätävä suoritus. Toni Tauru. Mä oon valmistautunut tähän otteluun oikeastaan samalla tavalla seuraavaksi muihinkin. Henri Hiimäen vastassa. Kovia sparreja kovien jätkien kanssa eri paikoissa. Nyt mä oon reissannut kävin aikaisemmin tuossa Espoossa ja sitten Lappeenrannassa ja Mikkelissä on käynyt ottaa sparreja. Sitten kävin välillä vähän painikisoissakin, että saa tuntumaan piettyä yllä, että mulla on viime matsista aikaa silleen, että se oli syksyn alus. Mä menen aina hyvin fiiliksillä, että tavallaan se oma vahva puoli aina ollutkin, että ei jännitetä, että mennään katselemaan mitä siellä sitten tapahtuu. Seuraava kaksikko kohti häkkiä. A-säännöillä otellaan tämä seuraava ottelu, eli nyt niin sanotulla täysillä ammattisäännöillä, jossa kyynärpäätekniikat sekä matossa että pystyssä ovat sallittuja. Kovassa nousukiidossa liittävä Utin Toni Tauru kohtaa Viron Lauri Ulenurmin Kääpiö-sarjaan. Tämä ottelu on kaavailtu, molemmat urheilijat ovat menestyneet amatööreinä hyvin ja tämä virolainen Lauri on suomalaisille ennestään tuttu muun muassa Finnish Open voittajana. 4 ottelun voittoputkessa oleva Tauru puolestaan on Sooton amatöörien Pohjoismaiden mestari ja matkalla kohti painoluokkaansa terävintä kärkeä Suomessa. 2 kovaa ottelijaa vastakkain ja kuten Anton tuossa aikaisemmin sanoi, että silloin kun nämä niin sanotut taskuraketit on häkissä, niin yleensä sattuu ja tapahtuu aika vauhdikkaasti. Näin on. Eli tosiaan molemmat kaverit vielä ammattilaisuransa alkutaipaleella, mutta hyvin menestyneitä ja varsinkin Toni Tauru niin tehnyt vakuuttavaa jälkeen viimeiset 4 matsia voittanut putkeen ja nyt haetaan viidettä siihen jatkeeksi. Ja Tonihan tuossa haastattelussa sanoi, että on joutunut aika paljon sparrin perässä kiertämään ja näinhän se monissa kamppailulajeissa Suomessa on, varsinkin jos on pienemmiltä paikkakunnilta kotoisin, niin sitten joutuu kiertämään, mutta eikö teillä esimerkiksi GP:llä ole siinä mielessä aika hyvä tilanne, että teillä on paljon harrastajia ja eri lajien spesialisteja, niin siellä pystyy sparraa sitten niin sanotusti omalla takapihalla? Joo, kyllä meillä GP:llä on harrastajia on tosi paljon ja kisailijoitakin on ihan hyvä remmi. Että ongelmana tietysti se, että täyspäiväisesti ei kovin moni pysty lajiin vielä panostaa, että sen verran tuolla niinku talouspuolella on vielä petrattavaa. Sama ongelma toistuu lähes laissa kuin lajissa tää Suomen maassa, mutta tilanne on erittäin hyvä ja koko ajan nousee ympäri Suomea uusia saleja ja uusia lahjakkaita vapaa-ottelijoita. Olet itse lähdössä ensi vuoden puolella, sanoit, että Amerikkaan harjoittelemaan, niin onko se siellä jotenkin suurta ja erikoista vai mennäänkö samalla tavalla kuin Suomessa, mutta siellä vaan keskitytään pelkästään siihen? Joo, ehkä iso ero tulee siinä nimenomaan, että siellä homma on viety aika paljon ammattimaisemmalle tasolle, eli tiimi, johon on menossa, niin siellä on lähemmäs 50 täyspäiväisesti vapaa-ottelevaa ammattilaisottelijaa ja valmennustiimi, joka tekee hommaa myös ammatikseen. Siihen kuuluu 6-8 valmentajaa. Ja siinä on erittäin hyvät puitteet nimenomaan reenikaveria ja ammattimaisen valmennuksen osalta. Että Suomessa verrattuna siihen niin mennään enemmän talkoon hengessä, mutta paikataan sitten se ammattimaisuuden ja täyspäiväisen panostuksen puutetta niin sitten monilla muilla tekijöillä. Eli täällä on talkoon hengessä aika pitkälti mennään ja täyspäiväisiä ammattilaisia ei vielä montaa ole. Ja sieltä tulikin sitten Toni Taurulta kuristus selästä. Ja tyylikkäästi kaivettu, hieno voitto. Ja se mitä tuossa sanoit, että Tauru on tällä hetkellä kovassa nousukiidossa, kulkee voitosta voittoon ja on todellakin matkalla kohti oman painoluokkaansa terävintä kärkeä meillä Suomessa ja Pohjolassa. Tyylikkäästi haettu kuristus sieltä takaa ja ei oo eestiläisillä mitään muuta mahdollisuutta kuin taputtaa ja näin voitto Taurulle. Jäätävä suoritus Taurulta. Vähän tunnusteltiin pystyssä, ajettiin tonne häkkiin vasten, vietiin tonttiin, otettiin selkä ja happikortille. Se on siinä.
Movemberin aikaahan tää on kuvattu ja kuten häkkituomari Asse Hokkasellakin nähtiin, niin viikset on paikalla. Toivotaan, että hänkin ajaa ne pois sitten, kun kampanja loppuu.